No niin. Tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on Mikrassa on ehjempää helmaa jo ja molemmin puolinkin. Ja mennään kohta katsomaan, miten tähän pisteeseen on päädytty siitä, mikä oli edellisen videon lupossa tilanne, ja hyvin etenee sen puolesta. Ja seuraavaksi tässä on tullut tuohon turvakaariputkeen, mitkä tulee nyt tähän pääkaareen, ne diagonaalit, ja sitten on tuossa noita vahvikkeita tulee tuohon turvakaaren ristikkoon tulee tuet, ja sitten tuonne VRC-kaareen ja oviputken ristikkoon kanssa niin lisävahvikkeet. Ja ollaan tässä justiinsa valmisteltu auto siihen, että lähdetään viemään tätä kaarien hitsaajalle, joka tekee nämä kaarimuutokset tänne, mutta sitä ennen niin käydään vilkaisemassa, mitä tässä tapahtui aikaisemmin näiden helmojen kanssa. Ei tästä ei tule nyt kesää. Laita vielä vähän. Nyt meillä on ehkä joku mahku. Ei siinä ole enää mitään mihin. Onhan sit sinne toisen sinne. Jos se menee hyvin, niin toiselle puolelle voi avata kaasupullo. Niin, kyllä. No ei tarvita. Rupeaa olemaan ehjää peltiä tässä helmassakin, että saatu hitsattua pintapelti pääosin kiinni ja mallailtua. Pahoittelut, kun ei kuvattu enempää tuosta pohjatöistä, mutta meni niin vauhilla alkujärkytyksen jälkeen tää homma. Mutta nyt on tosiaan täältä hitsattu kiinni ja tää takareuna on vedetty koriliimalla, popniiteillä. Tää on se ns. Moderni tapa, ettei tarvii välttämättä hitsata, ja mitä varsinkin ihan uusissa autoissa käytetään, varsinkin jos on jotain alumiinipeltejä, niin ne aika lailla niittaillaan ja liimaillaan nykyään. Sitten on tää takapyörän kaarikin on sinne niittautu paikalle. Ja siitähän kyllä se heti rupeaa näyttää vähän enemmän autoa.
Jos tähän vedätte pistetä, niin täytyy antaa vasaraapasu vähän ja puristaa ne. Eli kasaa. Että menee kasaan. Sillä. Täältä voi tästä menemään. Ja katsoo just, että jos sulataan tällaisen tyhjää kohtaa, niin reikä tulee. Joo. Eli katsoo sellaisen, missä on nyt pitäisi jäähyttämään. Täytyy katsomalla, kun saadaan vetää, niin tuu menee jostain vaiheessa. Joo. Tuohon tulee se, niin sillä laitetaan tuo pieni. Nyt on mikra niputettu kärryn kyytiin ja uljas veturi Isuzu kärry edessä, niin lähdetään viemään tätä Porvooseen päin.
nyt on pääkaarassa diagonaalit vahvikkeineen ja myöskin näissä oviputkissa on vahvikkeet ja sitten on tuolla tuossa VRC-putkeen ja oviputken liitoksessa kans vahvikkeet, niin nyt pitäisi olla häkki ihan sääntöjen mukana ja suhteellisen tukeva muutenkin. Päästään sitten jatkaa taas noiden helmojen parissa. Vähän kädimallia. Tänne kanssa tehdään palat tänne helman sisälaitaa. Täältä ei ihan kaikkea peltiä, kun täällä oli sellaisia kohtia, mitkä oli suht ok kunnossa, vaikka vähän rujon näköisiä päällepäin, niin saatiin sitten toi helman linja otettua, niin jätetään sinne noita ehjempiä ja tehdään tähän sitten paloja tänne loppupätkälle. Ja meillä on tuossa yksi pätkä valmiina ja tehtiin tällainen pari pitempää kankea sitten, mistä saa tehtyä niitä paloja. Saadaan sinne pätkät tällä puolella. Niitä oli jo silloin pistehitsien yhteydessä laitettukin valmiiksi tänne näin, että nämä on vaan hitsaamista vaille. Tonne voi ehkä pikkasen joutuu vielä tekemään, mutta näistä etenee ja tonne takapäähän sitten palat tällekin puolelle. Se on aika hyvä. Aika hyvä. Osuu aika nätisti siihen Itse asiassa se osuu tosi hyvä siihen. kanttiin. No niin, sitten ei muuta kuin paistaa. Priimaa pukka. Nyt on sisäkantit saatu tänne mallailtua, että menee nätisti tonne takke. Tuo eteen on kans pala olemassa sitten tänne takapyörä eteen toiselle puolelle tehty lappu. Sitten tänne takanurkkaan niin tehty toi lappu. Sitten tonne on olemassa lappu. Tänne tuohon väliin on kanssa tehty jo valmista aihioa. Sitten täällä on pyörän kotelo, tai tuo helmakotelon pääty tälläkin puolella tehty toi. Ja sitten toi sisäkanttikin on tuossa tehty, että näillä pääsee sitten toi Arttu hitsailemaan. Ja sitten aika lailla rupeaa olemaan nämä helmat aika lailla valmiit, että kyllä se sitä rupeaa etenemään ja sit päästäis aloittaa muuten ton korin kanssa, että noin ulkopuolet niin
käydä läpi ja oikoa noin lommot ja sitten putsaa sisäpuoli, niin sitä sillä voisi päästä maalariin. Muistutaan näin lopuksi vielä, että muista käydä tykkäämässä videosta, muista käydä laittamassa kanavatilaukseen, jos ei ole jo, niin et missaa sitten, kun meillä tulee näitä seuraavia värkkäysjaksoja, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.